No niin, morjesta vaan. Se on taas uuden 4K UHD-katsauksen aika. Meikäläisenä on täällä tänään Jurassic Park 4K motherfuckers. Ja sitten on Lost World 4K motherfucker. Ja sitten on Jurassic Park osa 3 4K. Ja kuten kuvasta ehkä huomaatte, mulla on myös vieras täällä, eli olen edelleen täällä Jyväskylässä. Ja mulla on tässä ehkäpä suurin Jurassic Park-fani, mitä mä tiedän. Jenna, morjens. Moi vaan. Eli pitääkö tämä väite paikkas? Tykkäätkö sinä Jurassic Parkista? No kyllä voin ihan näin rohkeasti väittää, että pidän erittäin paljon ja ihan silleen muutaman kerran vuodessa tulee noit se kattoon kyllä. Okei. Sulla näköjään on siinä Jurassic Park oma kokoelma tässä, eli siinä on ne kolme ekaa ja sitten tässä on tää Jurassic World, joo. Fallen Kingdom, eli kakkonen. Ootko nähnyt elokuvissa mitkä osat? Mä oon nähnyt elokuvissa vaan itse asiassa Jurassic Worldit. Joo. En oo nähnyt noita alkuperäisiä. Olen tosiaan kuitenkin sen verran nuori, että ne oli. Kyllähän ne nyt niin kuin olisi varmaan päässyt katsomaan, mutta ei tullut ikinä mentyistä. Mutta muistan lapsuudesta semmoisen, kun ne on ollut ihan semmoinen natiainen ja VHS, että on niitä katsottu. Me pakotettiin minun eno lukemaan meille ne tekstit minun veninkään, kun me ei osattu vielä lukea niitä. Et sen verran muistan. Se on ensimmäisiä Jurassic Park-muistoja. Mulla on myös semmoinen kokemus tästä, että siis mä en nähnyt ensimmäistä Jurassic Parkia elokuvissa. Mä en tiedä edes miksi, koska siis mä oon sen verran vanha kuitenkin, että me oltais varmaan päästy katsomaan se. Koska siis se oli mun mielestä ikäraille 12 ja me oltiin varmaan se 11, niin oltais me varmasti päästy katsoa. Mutta jostain syystä se mulla on elävästi semmoinen muistikuva, että me katsottiin semmoinen joku piraattikasetti, se on ihan sikapaskat värit. Eikä Viron piraatti. Siis me taisi olla jopa kiinaksi tai joku japaniksi tekstit, oltiin sillä ja sitten mä niinku aina mä muistan tästä se, että se oli helvetin huono kuva. Siinä on se alkukohtaus siinä Jurassic Park ykkösessä. Shooter! Joo, sitten kun se oli shooter! Mä ajattelin, niin mitä se sanoo? Mä oon aina ollut, että se on niin sen jonkun äijän nimi. Shooter! Se on pienenä ihan samaa. Shooter! Että se on niin joku niistä äijistä. En mä, kun se ääntää sen sillä tavalla, että niin shooter! Se on jo, ja vielä sitten niin VHS-lähän se, niin. Niin se ääni ylipäätään ihan hirveätä kuraa välillä. Mm. Niin. Joo, muistan saman, että me pidin pitkään sitä kanssa ja niinku tyyppinä vaan. Niin, että se on joku shoota. Tai random huutona vaan. Joo, ei tarkoita mitään. Vähän niinku tämmönen Rosebud! Joo. No okei. Okay. Sama kokemus. Tää on näköjään tämmönen sukupolvi kokemus, joo. No, Jurassic Park ensimmäinen. Kaikkihan on nähnyt tämä elokuva, jos ei muuta. Niin, siis tässähän on tää Hammond, tämä rikas miljardööri, joka on rakentanut sitten tämmöisen hyttysen DNAsta tai sen imemästä verestä dinosaurus-DNAsta on rakentanut sitten tämmöinen teemapuisto, missä sitten nämä kaikki dinosaurukset vipeltää vapaasti ja ihmiset sitten tulisivat katsoa näitä joo, kyllä. Ja sitten käy niin, että sinne tulee semmoinen myrsky ja samaan aikaan tämä, oliks sen nimi on Dennis Nedry se, tämä tietokonevirus äijä. Joo, kyllä. Se on asettanut sitten viruksen tänne Jurassic Parkiin, joka avaa nämä kaikki portit tällä. Ja sittenhän dinosaurukset pääsevät vapaaksi. Ja kaiken näköistä tapahtuu siinä. Ja no mitä sä oot mieltä, jos sä arvostelisit, niin mitä sä sanoisit tästä? Siis, silloin ensinnäkin minulla olisi niin hirveä tunnearvo tällä elokuvalla, että minä en pysty silleen ihan hirveän niin kuin, luotettavasti ehkä sitä arvostelemaan. Mutta kyllä minä sanoisin, että se on 5/5. Mm. Se on kirjana helvetin kova. Se on myös elokuvana helvetin onnistunut ja todella hyvä. Plus kaikki efektit on tehty aivan todella loistavasti. Miten vertaisit? Onko kirjassa jotain sellaisia asioita, mitä selvästi puuttuu elokuvasta vai? Kyllä se muistaakseni. Siitäkin on pitkä aika, kun olen lukenut sen. Mutta ainakin siinä Lost Worldissa oli joitakin asioita tehty ihan eri tavalla kirjassa kuin mitä siinä elokuvassa. Joo. Muistaakseni niin kuin jotkut dinosaurukset oli ihan eri dinoja ja muuta kaikkea. Ne on selvästi vaihdettu vähän tämmöisiin niin kuin mediaseksikkäämpiin dinosauruksiin elokuvaan. Kyllä, mun täytyy myös samaa sanoa, että niin kun, en mä ehkä 5/5 antaisi, mutta kyllä mä antaisin 4/5. Ihan vaan niin kun, periaatteessa vähän niin kun sen, jopa niin kun sen populaarikulttuurin merkityksen takia, että silloinhan dinosaurus oli joka puolella, silloin 90-luvun alussa. Ja myöskin se, että tämä niin kun, varmasti oli se elokuva, mikä oikeasti toi niin kun, isolla kaavalla, siis nämä CGI-efektit ihan niin kun mainstream-filmeihin. Sitä voi tietysti pitää huonona tai hyvänä asiana, mutta olisi ne nyt joka tapauksessa tullut. Olisi ne tullut, tietenkin ne olisi. Ja
paksun tunnus. Siis täytyy sanoa, että vielä tänäkin päivänä tämän elokuvan efektit kyllä, niin kuin, siis mukaan lukien nämä Stan Winstonin oikeat animatronics-dinosaurukset ja sitten myös niin kuin nämä justiin nämä CG-llä tehdyt efektit, niin ne on mun mielestä täysin saumattomia. On. Ja siis niin kuin erittäin hyvin onnistuttu. Ja nehän on joutunut niin kuin keksin, kun mä katsoin ne dokumentit tässä, niin periaatteessa niin kuin ne ei tiennyt, mitä ne voi 2 viikkoa sitten tehdä. Mm. Että niin kuin ne on joutunut keksiin nämä laitteet. Että niin kuin ei, sehän turha väittää, että joo, CGI on helpompi tehdä, koska ne varmaan nämä ILM:n äijät teki kyllä ihan uraa uurtavaa duunia tässä, kun näitä dinosauruksia suunnitteli. Ne, tässä on mun mielestä vähän jotain tyhmiä kohtia. Niin kuin, mä en ole ikinä oikein tykännyt siitä, että niin kuin, okei, se tulee myrsky, niin eikö Hammondi ikinä ajatellut, että hei, saattaa ehkä tulla myrsky. Ja se pitää oikeasti niinku tollaista valtaisaa lihansyöjää siellä, eikö se yhtään ajatellut, mitä tapahtuu, kun tulee blackout. Niin, ja siis myöskin... Vähän semmonen, kyllä. Ja miten voi olla, että tollassa ei ole sellaista turvajärjestelyä, että jos joku päättää pettää sen, niin et siellä ei ole mitään muista hätävaraa tavallaan sille. Ja siis siellä ei ole mitään henkilökuntaa. Niin, ne kaikki ilmeisesti lähtee pois sieltä, mutta niin kuin... Ei ne tule seuraavana päivänä edes takaisin sinne. Niin. On varmasti, joo, kai siellä varmaan ihan hyvin kaikki. Joo, ja siis se on siinä tietty semmosia, onhan siinä tommosia pieniä aukkoja ehkä juonessa, ja. Mutta eikä niitä muistaakseni siinä kirjassakaan kyllä selitetty sen enempää, että siis, on se silleen tietysti vähän ehkä. Ja mun mielestä tää Hammond, se ei ole niinku ensinkään yhtä, siis se ei kamala huolissaan näistä niinku, teekö niinku... Omista lapsenlapsista. Niin, niin. Siis ei yhtään huolissa, se on sillä, se syö jäätelöä sieltä, kai ne on ihan hyvä. Vähän hyytelöä. Niin. Ei se tunnu olevan kauhean niin kuin, tiedätkö, niin kuin huolissaan ei. Tästä asiasta, kyllä. Ja siis tavallaan on siinä sitten vähän niin kuin ärsyttää se, että yhtäkkiä sitten, vaikka siis niin kuin raptoreistakin on aina puhuttu, että ne on hirveän älykkäitä ja tavallaan sellaisia, että kykenevät paljon, niin tavallaan sitten se, että sitten on yhtäkkiä kuitenkin, että nekin on joka puolella siellä ja sitten ne on niin älykkäitä metsässä ja sille tavallaan se on jotenkin ehkä vähän semmoinen. Se on tosi hyvä kohtaus se, missä ne raptorit niin on siellä keittiössä. No, se on siis se on kuumottava kohtaus. Se on tosi jännittävä kohtaus. Sehän oli pienenä jo ihan hirveän semmoinen jännitysnäytelmä. Ja siis onhan se vieläkin, vaikka tiedät, että se on tarkkaan, että pennut selviää. Mutta sitten niin kuin, kyllähän se on vieläkin silleen, että tulee ja sitten tulee koko 10 lahvattia. Se on kyllä aika yllättävä, jos ei ole se. Se on vähän odottanut sitä versioa, milloin tämmöinen käy. Niin, ja sitten vielä, kun se just lähtee. Mutta sittenhän oli tämä Carnosaurus, jos olet sen nähnyt, tämä Roger Cormanin tuotanto, missä on nämä Gore-versio dinosaurukset. Mutta se nyt ei varmaan tämän arvostelun puitteissa käydä sitä läpi. Jossain vaiheessa tulee, mä teen dinosauruselokuva, tehdään pidempi jakso näistä, vähän käydään muitakin näitä dinosaurusfilmejä läpi. Mutta vielä piti sanoa Jurassic Parkista, että siis se, että merkittävä filmi aikanaan ja hyvin tehty ja vielä tänäkin päivänä kyllä säilyttää mun mielestä kyllä tehonsa. Ja tästä no okei, mä voin lopussa sanoa näistä, oikeastaan niin kuin mun on turha sanoa, mun mielestä melkein nämä, mitä mä tuon sanon tästä 4K-UHD:stä pätee ihan joka elokuvaan tässä, että mennäänpä siihen kuvanlaattuun sitten lopuksi, mutta puhutaanpa seuraavaksi sitten You Lost Worldista, elikäs kadonnut maailma sitten, Jurassic Parkin jatko-osa, mikä tuli 4 vuotta myöhemmin, kun se tuli vain 5 vuotta, kun anyways, tässä oli kuitenkin jonkun verran aikaa välissä. Mikäs tässä on juoni? Siinähän on juoni, että on sitten toinen saari siellä, ja siellä sitten taas lapset joutuu vähän pulaan, ja tämähän on kaikkien näiden elokuvien juoni käytännössä. On vähän mukuloita ja sitten mukulat vähän lähtee omille teille ja joutuu vähän pulaan. Et se on käytännössä näissä kaikissa. No, vähän viitutti, kun alussa on tää, niin kun tulee se lapsi sinne ja sitten se pienet dinosaurus hyppää sen päälle. Ja sitten se piti monta kertaa selittää, että lapsi on ihan ok, se kyllä selviää tästä. Se vähän säikähti. Niin. Olisi nyt voinut jättää sellainen vähän niin kuin edes auki, että no, mitään, kuinkahan pahasti ne oikeasti käy. Mutta niin, se pitää selittää monta kertaa. Mutta siinäkin on minulla se teoria, että nämä on ehkä haluttu myös vähän tehdä semmoiseksi tavallaan monille ensimmäisiksi kosketuksiksi vähän tämmöisen jännittävämpään tavaraan. Ymmärrän. Että... Mutta mä oonkin tämmönen kyyninen äijä. Mutta siis täytyy tosta kakkosesta sanoa, että se on ehkä minun vähiten suosikki kaikista näistä, mukaan lukien noi niin kuin Jurassic Worldit. Että se ei ole ihan minun semmonen... Niin kuin... Tässä on vähän semmoista mun mielestä, niin kuin, tämä tuntuu tosi jatko-osalla. Se on joo, nimenomaan. Että, niin kuin, tähän on niin kuin, tuotu, me halutaan enemmän dinoja, erilaisia dinoja. Ja tietysti tässä on kyllä vielä nämä dino-efektit on vedetty kyllä ihan kaakkoon, mitä tässä on. Ja siis se on kuulemma erilainen se loppu siinä, että se ei tule kaupunkiin ilmeisesti tämä dino, Tyrannosaurus. Tämä on siinä kirjassa vai? Niinkö?
vai? Muistaakseni, vitsi kun siitä on niin pitkä aika, mutta siis muistaakseni joo, siinä ei ole sitä, mutta se on kyllä hieno kohtaus. Se on kyllä. Se täytyy sanoa, se on hemmetin hyvä kohtaus. Mutta ja sitten siinä mun mielestä oli niinku muutenkin, vitsi mikähän siinä, kun me vasta joku aika sitten puhuin tästä jonkun kanssa, ja siinä oli muutettu joku ihan tosi tärkeä juttu. Mä menin just nyt tähän, tämä muistosta, mikä juttu se oli, taisi lukea ne kirjat, kun me pääsin lukuintoon. Joo, kun mä mutta, niin. No siis mun mielestä tää oli vielä pisin näistä Jurassic Park-filmeistä, niin kuin puhuttiin matkalla tossa, niin mä en kans niinku välitä. Ja siis mun täytyy sanoa, että mä oon nähnyt tämän joskus, mä oon nähnyt tän, tää on ainoa Jurassic Park-elokuva, mikä mä oon elokuvissa. Ja siis tää on edellinen kerta, kun mä oon nähnyt tän, niin oli silloin elokuvissa. Ja mä muistin, että okei, se dinosaurus on siellä lopussa ja tuhoo kaupunkia. Niin mä olin tässä vähän niinku joskus niinku 45 minuutin kohdan, no niin, menisin jo sinne kaupunkiin. Mä en oikein jaksa katsella niinku. Joo, se on vähän joo. Ja siis niin. Se on ehkä kans yksi syy siihen, miksi se on minun semmonen vähiten suosikki. Se on vähän semmonen, ei se nyt ole pitkäpiimäinen, mutta vähän semmonen hidas tempone. Ja siinä ei ehkä ole sitä semmoista samaa niinku rytmiä kuin noissa muissa on sitten, missä niinku vähän sattuu ja tapahtuu enemmän ehkä sit semmoista kiinnostavaa. Vähän semmoisia tyhmiä juttuja kanssa, että niinku, miksi tämän niinku Jeff Goldblumin muksu tuli mukaan? Niinku, se, miten se pysty tulee sinne? Siis ja mitä se voisi niikkaa itsensä sinne? En mukaan. Mä tajua, ei mitenkään. Ja, sitten, niinku, ja sekin siis tavallaan ei sillä loppupeleissä ollut sinne elokuva, se on hirveätä virkaa. Se olisi jättäkää pois. Mikä, siis tavallaan just silleen what's the whole point, silleen, tavallaan kun se ei antanut siihen oikeastaan. No, yhtään mitään. Siis varmaan just sen takia, että okei, tää on vähän niin kuin suunnattu lapsille, niin, niin siellä pitää olla vähän ehkä saadaan sitä Malcolmista enemmän semmoinen perheen isä ja tämmönen, kuitenkin niin kuin vähän, koska se siinä ykkösessä on ehkä vähän jopa, ei nyt douchebag, mutta vähän douchebag. No, sekin mua vähän vitutti, koko ajan, vähän vitutti se ja se. Mutta siis mun mielestä Malcolm on tässä ihan erilainen hahmo. Se on tosi erilainen kun, hahmo. Kun tuossa niin siinä ensimmäisessä. Mä otan, onko tämä sama äijä? Että niin kuin, okei, no ehkä se on, niin kuin, se on kasvanut ihmisenä sitten. Tämän, se on ollut niin järkyttänyt tässä. Me tiedän, kun haluttiin sillä lapsella just tuoda se, että, niin kuin, tavallaan, että hän on nyt kasvanut ja aikuistunut vähän. Ja ei ole enää niin semmoinen nenäkäs. No, mitä sä antaisit tähtiä tälle kakkososalle, jos sun pitäisi antaa? Kyllä se nyt on ehkä se 3,5-5. Et se ei yllä ihan samoihin sfääreihin minulla kuin noin muut, ei niinku lähellekään. Että et se on minun kaikista näistä niinku vähiten suosittu. No, mun täytyy taas sanoa, että sit mä yllätyin, että tämä oli parempi mitä mä muistin, eli annan 3 tähteä. Aika hyvin on ollut. Että niinku, mä olin sillä, että mä muistin, että tämä oli ihan paska. Ei tämä nyt niin paska, vaan se vähän ylipitkä ja siis hienosti tehty kyllä. Ja on tässä hetkensä, on tässä hetkensä. Tässä on monta ihan hyvää kohtausta, mutta niin on sillä, että vähän turha jatko-osa. Ja sillä, niin, mutta sitten 3:een mennään. Tässä on muuten tämä hieno slipcover. No niin, sä taputit, taputit käsiä, että onko tämä sitten niinku sulla paljon enemmän se suosikki? Se on minun yksi suosikkeja ihan spinosauruksen takia. Helvetti, missään ei ikinä ole spinosaurusta. Mikä on spinosaurus? Se on siellä se harja selässä ja pitkä nokka. Niin, onko se toinen niinku se pääpahis? Pahis niin tässä. Siis onhan se selkeä pahis tässä. Sehän voittaa tyrannosaurus. Kamera ei näe, mutta minullahan on tatuoituna myös spinosaurus täällä. No niin. Sekö on Spinosaurus? Se on Spinosaurus. Aina oppii. Videospace äijä jotain muuta. Ja se on kaikista dinoista minun suosikki. Noniin, siinä kuulitte. Mutta siis se on selkeästi niin kuin uusi, niin kuin sanotaan niin kuin sanon, pahis tässä. Joo, ja siinähän tuli just silleen, it's bigger than Jesus. Niin. Just semmonen, niin että wow, nyt tulee joku mega esiä, tähän tuli mega. No se on kyllä iso. Se on todella. Se on just semmoinen tappokone, mikä me tarvitaan. Se on vähän epärealistinen ehkä mun mielestä näissä kaikissa elokuvissa. Tietysti nyt puhutaan elokuvista, missä herätetään dinosauruksia nykyaikana elokuvissa. Mutta niin kuin, siis mä vähän epäilen, että dinosaurukset ei pystyisi elämään nykyään. En usko kanssa. Ja niin kuin tavallaan tommoselle lihansyöjälle, miten se löytäisi tommoselta niin kuin eristyksissä niin, olevalta saarilta ruokaa? Niin, tarpeeksi ruokaa. Tietysti siksihän se on niin hirveän äkäinen, koska se on nälkäinen. Niin. Mutta siis... Joo, onhan se siis. Mutta tässä niinku, niin. Tässä päästään siihen, että kun tavallaan mie, kun katson just vaikka näitä elokuvia tai mitä vaan elokuvia, niin eihän sillä niinku, tavallaan ole mitään tekemistä just sillä autenttisuudella minkään kanssa. Et, ja niin. Siis mitä mä oon ymmärtänyt, siis maapallon olosuhteet oli erilaiset. Ensinnäkin maapallo oli silloin paljon kuumempi, keskilämpötila oli korkeampi ja ilmassa oli enemmän hiilidioksidia. Siis se, mitä nyt ollaan taas, nykyään ollaan vähän menossa siihen samaan suuntaan, mutta se, että ja siis niinku kasvit oli isompia, se oli enemmän sitten, syöt ravintoa. Niin kyllä, että... ja ihan ylipäätään eihän niinku nykyliskot kasva edes tommoseksi. Ja siihen on syy. Niin, kyllä.
Mutta täytyy sanoa, että Spinosaurusen tutkimusten valossa on syynyt myös kaloja, että ehkä se sitten kalasti. No, ne on taas ne on saaria, että niin. Siellä saattaa olla poikkeuksellisen paljon iso kalasaalis. Niin, niin. En tiedä. No okei, okay. Ehkä nyt mennään vähän, vähän pitkälle tällä elokuva-arvostelun puitteissa tästä, niin onko nämä realistit vai... niin, juonesta, eli siis tosiaan niin tässähän on ihan, mun mielestä ihan perseestä vedetty juoni. Tää on tää Thea Leoni ja sitten tää, sanon nyt kuka näyttelee aina ressukkaa. Mut siis se ressukkamies. Niin, ne kusettaa olevansa jotain, tiedätkö vanhempi. Miljonäärejä, jotka joo. Haluaa lähteä jonnekin, oliko se joku häämatka vai mikä, ei se ollut häämatka, mutta joku tämmönen elämysmatka ja vain sinä tunnet tämän saaren niin. Ja sitten ne saa sen elämän sinne mukaan, Grandin. Joo. Ja sitten siellä saarella selviää, että niiden poika on jollain lennolla kadonnut sinne pieni poika. Joo. Ja sitten se poika onkin semmoinen kunnon Rambo siellä metsässä, juoksee maalit naamalla ja vaikka mitä. Se oli William kerää Hall. Muuten myöskin dinosauruksen pirtsaa. Niin oli joo siis, malauta, siis tää pikkupoika vois kirjoittaa, siis se voi kirjoittaa kirjan tästä, niin kun, siis, kun se selviää. Se on full survivor. Niin. Joo, siis joo, se on William H. Macy on se, mikä näyttelee sitä, mikä kusettaa olevansa miljardin. Mutta siis tää juoni on ihan niinku, tiiäksä, mä voisin kirjoittaa tän niinku, tiiäksä, paperin palaselle, se on tossa. Sitten se on todennäköisesti on näin tehty, siis myös tuntuu, että joku on niinku istunut vessassa, se on niin. Tuohon hyvää. Sitten kirjoittanut se ja sitten lähettänyt se eteenpäin silleen, että nyt tähän tulee elokuva. Joo, ja siis tähän ei enää Spielbergin ohjaama niin kuin nämä kaksi aikaisemmalta, mutta tämä on sen tuottama kyllä. Että niin kuin, ja siis tämä on mun mielestä semmoinen niin kuin cash grab mun mielestä, että nämä on halunnut pistää dinosauruksia vielä enemmän, mutta tämä sentään on lyhyt. Tämä on lyhyt. Ei liian pitkä. Ei, siis se on, mitä molemmat niin. Meistä nyt kyllä arvostaa ihan selvästi, on siis se, että tämä ei ole venytetty niin pitkäksi, kun sen olisi joku voinut venyttää. Joo, siis tämä on 92 minuuttia. Siis... Se on just semmoinen hyvä kompakti, sen jälkeen se kerkee tähän vielä muitakin asioita. Joo. Kyllä. Ja siis tässä oli vielä paremmat tehosteet kyllä. Että ei tässä mun mielestä ole niin kuin kitsasteltu tehosteeseen. Siis, mut mun mielestä tässä ei ole mun mielestä semmoista kauhean merkittävää avainkohtaa. Vai onko sulla sun mielestä niin kuin mitään semmoista? Niin kuin... No yksi mieleenpainuvimpia kohtauksia on varmaan tämä, kun puhelin rupeaa soimaan siellä dinopatsassa. Tavallaan siis sehän on semmoinen, sit se vaan niin kuin kaikki on sellainen huuaa. Mutta siis onhan se siis naurettava kohtaus. Se on ihan vitun pitää kohtaus. Mutta siis toi ensimmäinen, kun mä alan ajattelemaan tätä elokuvaa, toi ensimmäinen kohtaus, mikä tulee mieleen. Ja mieti, kuinka lujalla sen äänet on ollut. Niin ja siis silleen, että vois kuvitella, että tommosella eläimellä on aikamoiset patsahapot myöskin, se on kuitenkin niin. Myös raadonsyöjä. Niin. Ymmärtääkseni aika monet dinot on ollut, niin jotenkin vois kuvitella, että se puhelin nyt ei olisi hirveän montaa tuntia siellä mahassa kyllä ollut silleen toimintakunnossa, että en tiedä. mä väikkaan, että ei, näin ei tapahdu. Siis vaikka se selviäisi se puhelin, niin se akku on loppuun aikaa sitten, jos on ollut viikon sen. Mutta sittenhän on myöskin tämä massiivinen taistelukohtaus, missä on T-Rex ja sitten siinä on Spino. Niin sit sehän on hienoa, katsottavaanhan se siis, se on hieno. Se on ainoa tämmöinen toimintakohtaus, missä elokuvassa varmaan, mistä ne oikeasti on nauttinut. Vaan siksi, että siinä on Spino. Joo. Siis jos niin kuin haluaa nimenomaan Dino Actionia ja on rajoitettu aikataulu, niin varmaan tämä kannattaa katsoa, mutta... Ja voisin just silleen sanoa, että varmaan aika helposti lähestyttävä myöskin siinä mielessä, vaikka et olisi edes kattonut noita muita. Joo, niin toi on just semmoinen, että heitä vaan soittimia alat kattoa, niin kyllä se pääsi aika pitkälti jyvälle siinä, mitä just näissä niin tapahtuu. Näissä on juoni käytännössä kaikissa aina sama. Mm. Joo, aina on vielä yksi saari. Niin aina löytyy yksi vielä. Mm. Ja aina löytyy pikkusen isompi dino. Että... Siis, sitä mä ajattelin, kun mä kattelin näitä leffoja, että niin kun, siis niin kun, oikeasti jos tommosia Jurassic Islandeja olisi, niin siis niin kuin kaiken tämän fiaskon jälkeen, mitä on tapahtunut, siis nämä olisi vittu armeijavartioissa näitä. Et sä tollain niin kuin eksyisi sinne niin kuin sattumalta. Joo, ja et se pääsisi sinne niin kuin, niihin aitouksiin tolleen, vaan sisälle niin kuin näissä myös tuntuu melkein kaikissa joku pääsee. Joo, siis se olisi niin kuin, tiedätkö, niin kuin joku YK-valvoma-alue, tiedätkö, että niin kuin, siis ei, on todennäköisesti oikeasti niin kuin sellaisia, että ei sinne niin kuin ihan peruspenolla olisi kyllä varoja mennä. Ei, että ei. Näissähän niin kuin tuntuu, että kuka vaan just pääsee sinne niin kuin silleen. Ja siis voisi kuvitella, että niin kuin tässä vaiheessa... Niin kun varsinkin kolmosen aikaa, niin kaikki maailman ihmiset tietää, että oo, se on Jurassic Park, se on se saari, se on dinosaurus. Se on, varmaan kaikki maailman ihmiset yrittäisi mennä katsomaan. Niin. Minä yrittäisin mennä sitä aidan ali sieltä kaivaa. Niin varmaan. Ja sitten soi puhelin takaa. Se on niin. Mun ihan vaan innostuisi. Se olisi taas sellainen tilanne, että jos tämä on se, millä minä menen, niin tämä on se, millä minä menen. Minä olen ihan tehnyt kyllä rauhani asian kanssa. Kysymys. Sä oot suuri Jurassic Park-fani. Koko sarjassa, näissä kolmessa ensimmäisessä, mä en ole nähnyt näitä seuraavia osia ollenkaan. Koko näissä sarjoissa ainoastaan yksi ihminen tappaa dinosauruksen.
tai suoran ihmisen toiminnan johdosta kuolee dinosaurus. Missä elokuvassa se on en ja muista. Kuka onnistuu tekemään tämän? En muista. Joo, siis mä kiinnitin oikein huomioon. En ole oikeasti kiinnittänyt ikinä muuten huomioon tuohon. Siis huolimatta siitä, että vaikka ensimmäisessä osassa sillä metsästellään se kivääri, se ei saa yhtään tapettua. Ja sitten huolimatta siitä, että siellä on se joukko salametsästä ja siinä Jurassic Worldissa, kukaan niistä ei saa tapettua. Varmaan pääosassa sen takia, että niillä on nämä tainnutusluodit siellä. Ne. Ja kolmosessa niin mun mielestä niillä ei ole mitään aseita siellä mukana. Että niin, ei se, no. Mutta Jurassic Worldissa, eli Jurassic Park 2, tämä Jeff Goldblumin tytär onnistuu tappamaan yhden niistä raptoreista. Oliko näin? Joo, siis se tekee sen trapetsitempu ja se raptori lentää ikkunasta ulos. Sitten meille näytetään se kuva, että se on niinku lävistyneenä siinä. Mä oon melko varma, että se kuolee siihen. Niin. Mutta niin kuin se on... Mä oon ikinä pistänyt muuta merkille. Se on ainoa kerta, kun ihminen on tappanut näissä elokuvissa. Pitää muuta seuraavan kerran pistää ihan kattoo. Katoppa oikein body countti, että niin kuin kuka tappaa eniten eli dinosaurus. Sillä oli joku vitu virka siinä elokuvassa. Ilmeisesti joo. Ja siis mä oikein rupesin miettimään, että... Se on niin kuin koko, käytännössä koko elokuvasarjan sankari, siis se on saanut yhden. Ihmeen tapettua. Koska siis dinothan tappaa kyllä toisiaan. Totta kai, mutta siis jos muistat niin kuin esimerkiksi Jurassic Park 3 lopussa, niin tyrannosaurus pelastaa päivän, niin kuin se tulee syömään ne niin, toiset. Niin, se tulee syömään. Niin. Mutta niin kuin, ei kukaan niistä ihmisistä onnistu tappamaan. Ja siis mä rupesin miettimään oikein, että okei, mitä tällä halutaan sanoa, koska se olisi ihan hyvin se kohtaus toiminut ilmankin sitä kuvaa, että se niin. Raptori on siinä lävistyneen. Että okei, siis musta pikkutyttö on ainoa, niin. Joka voittaa yhden dinosauruksen. Niin, jopa tämmönen... se on vielä semmoinen random pikkutyttö, niin. Jolla ei oikeasti niin. Oikeasti... Silleen mitään muuta virkaa oikein koko elokuvassa, että mikä siinä on just sitten ehkä ollut se viesti. En tiedä, en tiedä kyllä. Mutta niin kuin se on semmoista pohdiskeltavaa, sit kun seuraavan kerran katsot, hei, mun tarvitsee varmaan pitää sanoa näistä jotain tässä kuvanlaadusta, koska katselette... koska katselette kuitenkin 4K UHD-arvostelua. Täytyy sanoa, että niin kuin mä sanoin, kaikkeen pätee oikeastaan tämä. Mä veikkaan, että nämä on ihan samaan aikaan masteroituja samankaltaisista sourceista. Eli kaikissa on luonnollisesti 2160p UHD Ultra High Definition kuva sekä HDR-käsittely. Ja mun täytyy sanoa, että vaikka nämä on tosi CGI-heavy leffoja, niin mikään näistä ei kuitenkaan ole niin vanha elokuva, tai niin uusi elokuva, että mikään näistä olisi kuvattu niin kuin digitaalisesti. Nämä on kaikki kuitenkin kuvattu filmille, joten se niin tarkoittaa sitä, että kun nämä efektit on rendattu, niin ne on rendattu ihan tällä niin kuin filmiresoluutiolla. Eikä niin kuin mihinkään digitaalisen masterin, mistä mä väittäisin, että niin kuin varmaan jokainen näistä seuraavista Jurassic Parkerista on sitten Jurassic Parkerista. On niin kuvattu sitten, saattaa olla joko 2K tai sitten, no ehkä 4K voi olla, en ole perehtynyt aiheeseen, mutta nämä on kuitenkin kaikki filmifilmejä. Nämä on kuvattu tosi rakeettomasti. Mun mielestä kaikki näistä leffoista on tosi rakeettomia. Eli siis just tämmönen filmille kuvattu rakeeton filmi, kun siirretään tosi tieteellistä tekstiä, mitä mä nyt suolaan tässä lennosta, niin se näyttää mun mielestä tosi terävälle ja tosi kirkkaalle. Ja tää tosiaan mun mielestä ehkä tästä mä tykkäsin eniten tästä Lost Worldista, koska tää on näistä kaikkein synkin elokuva. Siis silloin tässä on eniten, niin kun, siis en mä tarkoita, että tämä olisi mitenkö tosi niin kuin järkyttävä elokuva, vaan että siis tässä on kaikista eniten pimeitä kohtauksia. Ja se justiin, niin kuin puhuttiin, tämä on ihan sikahyvä kohtaus, missä tämä T-Rex sitten aiheuttaa tuhoa siellä, oliko se San Franciscossa? Vai San Diegossa. San Diegossa. Se juoksee siellä ympäriinsä, niin siis se varsinkin näyttää tosi hyvältä, koska se on hämärässä kuvattu tai pimeällä kuvattu ja siinä niin kuin nämä värit tulevat oikeuksiinsa, siellä on kaikkea tämmöistä neonväriä ja kaikkea tämmöistä, niin se näyttää tosi hyvältä. Ja siis niin kuin nimenomaan HDR tarkoittaa sitä, että musta on mustaa ja valkoinen tosi valkoista, siis kaikki siinä välillä, niin kuin, mun täytyy sanoa, että nämä on tosi hyviä mastereita kyllä. Mä en osaa yhtään sanoa, mä en katsonut näitä Blu-ray-versioita, mä en tiedä miltä nämä Blu-rayilla näyttää. Mulla ei ole aikaisemmin ollut mitään versioa mistään Jurassic Parkista, mutta jostain hetken mielijohteesta kävelin Prismassa ja sitten, hei, mä voisin tehdä ohjelman näistä, koska en ole pitkään aikaan nähnyt ja mä en ole mikään ehkä tämmönen dino-fani sitten kuitenkin. Sulla on muuten PlayStation Jurassic Park-peli näkyy olevan tossa. Meillä on lukuisia Jurassic Park-pelejä, ne on vaan vähän ripoteltu tämmöisiä. Eli näissä ei Dolby Atmos-ääntä, vaan näissä on DTS 7.1 audio, mikä kuulosti oikein hyvältä, oikein rapsakkaa, sellainen, tiiäksä, niin kuin kuuluu, niin kuin, tiiäksä, varsinkin se viidakon ääni. Niin mun mielestä näissä oli tosi hyvä audiomiksi.
Ja siis epäilemättä Blu-rayissa on sama audiomiksi, joten jos sulla oli nämä Blu-rayt, niin se ei varmaan ehkä tota noin, niin avita yhtään siihen. Oliko niissä Blu-rayissa sitten, mikkäs audiot siellä löytyy, mutta niin kuin, on hyvän kuulosta viidakkoääntä. Ja mä veikkaan, että nämäkin on tehty about samaan aikaan nämä soundmixit, kun mitä on nämä tota, julkaisut. Eli tämä pätee kyllä ihan joka tota, julkaisun näistä. DTS HD, joo, 7.1. Ekstroista vielä sen verran, että niin kuin mä en usko, että näissä on mitään uusia ekstroja näissä 4K-uudessa, kun nämä oli vaan just tämmösiä tota noin, niin, no, tää UHD-levy on vaan UHD-levy, se ei sisällä mitään ekstroja. Oliko siellä kommenttireita, en muista, mutta niin kuin kuitenkin, että ne ekstrat on sitten täällä Blu-raylla. Ne on portattu varmaan ihan alkuperäisestä DVD:stä, koska ne näytti niin vanhalta ne ekstrat. No vähän kyllä toivituttaa, että niinku, tai no se ehkä vaan on se markkinointikysymys, että niillä ei enää mitään merkitystä näille, onko nämä ekstroja vai ei. Niin, ihmiset... ja sitten tosi moni ei edes kato niitä. Ei ne oikeastaan silleen kiinnostaa, no. Vaan niinku oikeastaan niitä semmosia HC-paneja kiinnostaa. Katoitko sä ikinä noita ekstroja mistään? Tunnustan nykyään tosi vähän, me on just siirtynyt vähän, kyllä me ennen katoin ihan siis melkein poikkeuksetta. Mm. Niin kuin nykyään kyllä jää siis ihan ysiksi, että niin kuin aikaa on niin vähän enää edes keskittyä elokuvia. Et jo se, että löydät aikaa katsoa sen yhden elokuvan, niin se on jo niin kuin työn takana. Saatikaan, että sitten niin kuin keskittyy vielä silleen, ellei se ole just joku tämmöinen ihan... Niin kuin... Ihan must. Niin. Kyllä mä pyrin kattoon aina kaikki ekstraat. Mä niin kuin ehkä katon niin kuin sen jonkun... Jos on joku tosi pitkä dokumentti, niin sitten se voi olla vähän hankalaa. Se niin kuin on melkein uusi elokuvailta sitten, mutta niin kuin yleensä näissä ei ole niin pitkiä, niin mä pyrin katsoa niitä. Sitten joskus mä kuuntelen, kun mä oon etätöissä, niin kuuntelen kommenttiraitaa siinä sitten seuraavana päivänä sitten. Joo, niistä välillä oppii ihan kivoja. Joo, ja ne on aina kiinnostavia. Joo, kyllä. Yes. Hei, ei tässä muuta. Kiitoksia sinulle, Jenna. Kiitos avusta ja tota noin niin... No niin, tässä vaiheessa kamera sitten lopettikin tallentamisen, mutta ei se ihmekään, koska oltiin tallennettu jo niin paljon sinä päivänä. Erittäin paljon kiitoksia Jennalle sinne Jyväskylään, että pääsin kuvaamaan ja olit vielä apuna näissä Jurassic Park-arvosteluissa, 4K-arvosteluissa. Ja hei, muistakaa, seuraavassa jaksossa on sitten... Mitä vittu? Okei, mitä vittua täällä kämpässä tapahtuu? Paljon vittu mun kämpästä... Tyrannosaurus Mats! Mitä helvettiä sä täällä teet? Sä oot myöhässä. Me tehtiin nämä arvostelut jo tuolla Jyväskylässä, jossa meinaa on sitä tarkoita. Siis Jurassic Park -spesiaali. Sun piti olla paikalla, mutta sä oot myöhässä. Nää on tehty jo. En mä näitä uudestaan sun kanssa ala katsoa. Ihan turha luulo. Lähden meneen täältä nyt sä. Hei. Älä nyt riahu. Älä nyt jumalauta riahu. Niin kun jos sä haluat nää lainaa, niin... Sä saat mä lainaan. No hei, hommaa Ultra HD -soitin. Älä nyt riehu. Kuuntele. Hei. Me voidaan tehdä uusi dinosaurusaiheinen jakso. Kuuntele. Mulla on täällä lisää dinosaurusfilmejä. Kato. Ootko sä nähnyt Land of Unknown? Mustavalkoinen 50 miljoonaa. Se on ihan hyvä. Entäs, mitäs tää dinosaurus? Tää varmasti on semmonen, mitä kiinnostaa siellä. No niin, entäs. When dinosaurs ruled the earth. Tää on ihan sika hyvä Hammer. Alkaa vähän kiinnostaa, eikö niin? Ja mulla on pari muutakin. Mulla on monta dinosaurusfilmiä, mutta T-Rex. Tää on ehdottomasti sukkamaa etsivistä vartain. Tää me katsotaan varmasti. Ja sitten tietysti... Dammy and the T-Rex! Oi! No niin, hyvä. Eli tehdään tämmönen dinosauruspesiaali sitten vähän myöhemmin sitten joskus syksyllä. Eiks niin? Tuut sitten mun kanssa katsoa. Hyvä, jes. No niin, sit nähdään. On mulla muitakin hyviä dinofilmejä sinne. Dinosauri. Muista sitten kattoja olla ajoissa paikalla.